Joo, mä meinasin tehdä tämmösen unboxing-videon ja näähän on niin loppuun kulutettu ideoita kuin vaan voi olla. Mutta viimeksi kun mä tilasin tämmösiä kortteja, lahjakortteja, missä piti olla Fingriftin logo ja Silvia sutimassa. Ja näähän on siis semmosia lahjakortteja, että voi ostaa jollekin joululahjaksi tai synttärilahjaksi tämmösen driftin kyydityselämyksen. Ja näitä myydään meidän nettisivuilla tuolla Fingriftin verkkokaupassa. Ja elikkä linkki löytyy tosta videon alla sinne. Mut nää on niitä konkreettisia lahjakortteja, minkä sä voit antaa sitten sille, kenelle sä ohjat, sä ostat sen lahjakortin ja sen elämyksen, mutta ja tämmösiä voit kenellekään antaa. Mä ajattelin, että mä ite mokasin tän ihan täysin, koska tässä lukee, että laita kuva tähän ja tää on ihan perus Niko-tyyli, että unohdin, kun mä painan enteriä siinä vaiheessa ja nopeasti äkkiä tilasin jotain ja sit tulee tämmönen, mutta siis mä laitoin sinne asiakaspalveluun kyselyyn, että mikä homma, ja Google Translatoriin ja sinne chattiin hienosti translatorilla kirjoittelin ja ilmeni, että ne laittoi väärän numeron tähän pakettiin ja se on niinku heidän virhe, joten nyt unboxataan heidän uusi lähetys. En todellakaan tiedä mitä täällä on, niin kuin näkyy. Ei ole avattu vielä. Ja mä oon ihan niinku yhtä tietämättä mitä täällä on, niinku mitä ootte vielä teki, että katsotaan. Nyt tää on niinku unboxing ihan niinku oikeesti meikäläisellekin, että kun täältä voi tulla ihan mitä vaan, niinku tuli aikaisemmin, että katsotaan onko se numero. Tässä ei ole numero ollenkaan. Tässä oli sentään se tilausnumero, mutta tässä ei ole mitään. Mä rupeen kyllä jo jännittää, että että niin mitä täällä on? Oo. Eli siinä on Fingriftin logo. Ja Silvia. Sit siinä lukee oikein lahjakortti. Ihan ei oo 6-5, mutta niinku almost. Tää on ihan tarpeeksi lähelle meikäläisen tilaamaksi. Mutta elikkä joo. Näitä lahjakortteja. 350 € on driftin kyydityksen hinta, niin myydään nyt 300 € sitä vielä niin tälleen, kun ensi vuodelle varaa valmiiksi näitä lahjakortteja, elikkä nyt saa 50 halvemmalla ja katsotaan, minkä verran pidetään tätä tarjousta. Olisi tarjous 300 € ensi vuodelle tuo driftin kyydytys, elikkä kannattaa varaa nopeasti, näitä on 100 vaan myynnissä. Elikkä jos jouluksi haluatte jotain erikoislaatusta rakkaalle tai minkälle vaan, niin lahjakortti, driftin kyyditys, varmasti unohtumaton kokemus. Y'all see me flying, never drop down, smoking high, am I am not.